Tervetuloa Tiedetuubin viikkovideon pariin. Olemme Suomen Lapissa, tarkalleen ottaen Sodankylässä. Ruska alkaa olla pikkusen ohitse, mutta sää on mitä mainioin, on vielä mukavan lämmintä. Mutta syy siihen, miksi olemme täällä Sodankylässä, ei suinkaan ole tämä maiseman ihailu, niin mukavaa kuin se onkin, vaan se, että nyt juhlitaan. Nyt juhlitaan Sodankylän geofysiikan observatorion 100-vuotista taivalta. Ja observatorio on tuolla. Sodankylä on tietysti kiinnostava paikka sinällään, mutta tieteellisesti tästä tekee kiinnostavan se, että tämä sijaitsee täällä pohjoisessa Lapissa mukavasti napapiirin toisella puolella. Revontulet näkyvät täällä hyvin ja sen lisäksi täältä pystyy hyvin havaitsemaan monia muita maapallon lähiavaruuden kiinnostavia ilmiöitä. No, 100 vuotta sitten tänne, juuri tälle alueelle, missä nyt ollaan, niin perustettiin Sodankylän geofysiikan observatorio. Sen perusti suomalainen tiedeakatemia ja se sai rahoitusta Ranskan tiedeakatemialta, sitten erilaisina testamenttilahjoituksina, syntymäpäivälahjoituksina, kaiken näköisiä lahjoitusvaroja. Joku näistä lahjoituksista sitten 1910-luvun alkupuolella tuli sillä lisää toiveella, että tänne Pohjois-Suomeen pitäisi perustaa mielellään tämmöinen tähtitiedettä tutkiva tai tähtitieteeseen suuntautunut mittausasema. Mutta tiedeakatemiassa oltiin ilmeisesti vähän valmeutuneempia ja he päättivät, että niin voidaan tämmöinen asema perustaa, mutta se mitatkoon maapallon magneettikenttää ja siihen liittyviä vaihteluita. Tuolloin 100 vuotta sitten täällä aloitettiin magneettikentän mittauksilla, mutta toiminta on hieman laajentunut. Tuolla sijaitsee EISCAT revontulitutka, tuolla sijaitsee teknisiä alueita ja tutkimusilmapallojen ja meteorologisten ilmapallojen lähetysasema. Ja tässä vieressä on Polaria, uusi hieno päärakennus. Mennään sinne. Sodankylän geofysiikan observatoriohan on nimensä mukaisesti geofysiikan tutkimuslaitos, eli me tutkimme maan, siis kiinteän maankuoren, ilmakehän, lähiavaruuden ja myöskin jonkin verran tähtien välisen avaruuden fysiikkaa ja aineiden kemiaa myöskin tällä alueella. Ja Sodankylän geofysiikan observatorio työllistää tällä hetkellä 40 ihmistä ja heistähän 10 on itse asiassa tuolla Oulun kampuksella näiden seismisten mittausten parissa ja kosmisen säteilyn mittausten parissa tekemässä töitä. Nyt tällä kankaalla toimii tietenkin tuo Lapin ilmatieteellinen tutkimuskeskus, ilmatieteen laitoksenalainen yksikkö, heillä on 30 henkeä töissä, eli yhteensä noin 70 henkeä on Tähtelän kankaalla tiedeyhteisön palveluksessa. Ja kun tämä tiedeyhteisö nyt tänä syksynä on täytänyt sen 100 vuotta, niin voidaan kysyä, että kuinka monta mittalaitetta sitten pyöritellään, niin kyllä se mittalaitteiden lukumäärä on laskettavissa sadoissa, että meillä on 10 mittausasemia ympäri, voisi sanoa, koko maapalloa. Tällä hetkellä Sodankylän geofysiikan observatorio on Etiopiasta Huippuvuorille, niistä pääosa on tässä Pohjois-Skandinavian, Pohjois-Fennoskandian alueella, ilmatieteen laitoksella myöskin samalla tavoin. Ja observatorio on viemässä mittalaitetta nyt tässä parin kauden sisällä myöskin Etelä-Mantereelle. Kosmisen säteilyn mittalaite tulee siellä hienoon paikkaan 3 kilometrin korkeuteen Etelä-Mantereelle, joka on niin kuin koko maapalloa ajatellen ehkä se paras mahdollinen paikka, minne voitaisiin viedä tämmöistä mittalaitetta. Kun kansainväliset polaarivuodet on ollut meidän tärkeitä kehitysvaiheita, niin yksi merkittävimpiä asioita tapahtui tuossa kansainvälisen geofysiikan vuoden aikaa 1957, kun tänne kankaalle tuotiin radiotiede. Silloin se tapahtui sillä tavoin, että oli saksalaisia tutkijoita, jotka halusivat pysyttää tietynlaisia mittauksia, ja he kouluttivat sitten myöskin suomalaista tutkijavoimaa Sodankylän geofysiikan observatorioon tekemään näitä radiotieteellisiä mittauksia. Ja siitä lähti semmoinen nopea kehityskausi, että voisin sanoa, että nyt nämä erilaiset radiotieteelliset mittaukset on tämänhetkinen kruununjalokivi, jota me hiomme sitten. Pyrimme tekemään sellaisia mittauksia, joita itse asiassa muut eivät vielä tee, sekä mittaamaan parametreja, joita muut eivät kykene mittaamaan, että myöskin mittaamaamme optimaalisemmin ja nopeammin ja itse asiassa edullisemmin. Kaiken näköisiä mittalaitteita on ripoteltu tänne metsään
Tähtelän observatorioalueelle, missä virallisesti yhä edelleenkin siis toimii kaksi organisaatiota sulassa sovussa. On geofysiikan observatorio, joka kuului Oulun yliopiston alaisuuteen, sekä ilmatieteen laitos. Molemmat siis tekevät täällä yhdessä työtä, ja oikeastaan he ovat jakaneet työsaran siten, että geofyysikot hoitavat kaiken, mikä on maan pinnan alapuolella. Ja sen jälkeen sitten tästä maan pinnasta noin 50 kilometrin korkeuteen, se on ilmatieteen laitoksen heiniä, ja siitä ylöspäin taas geofysiikan observatorio tekee havainnot, ja niitä havaintoja tehdään muun muassa tällä. Tämä on EISCAT-tutka, joka on kaikkein suurin ja hienoin täällä Sodankylässä olevista mittalaitteista. EISCAT-järjestö on perustettu 1975, ja sitten tuo antenni, mikä täällä on, on niin kuin suuri maamerkki, 32 metrin lautasantenni, on rakennettu 80-81 ja koko EISCAT-tutka otettiin käyttöön 81. Ja siitä lähtien sillä on tehty mittauksia. Alun perin suunniteltiin 10 vuoden hanketta, mutta muutama vuosi sitten pidettiin EISCATin 30-vuotisjuhlat ja loppua ei siinäkään näy, vaikkakaan tuo lautasantenni ei enää ole suoraan siinä alkuperäisessä käytössä, koska kännykkäsysteemit ja digiteeveet ja muut tämmöiset sotkevat niitä mittauksia, mutta uutta kehitellään koko ajan. Sodankylän leveyspiiri on 67, eli me ollaan hyvin pohjoisessa ja nämä polaarisatelliitit kulkee pohjoisen napa-alueiden ylitse ja niiden vierailu tai näkyvyys tänne pohjoiselle leveyspiirille on erittäin hyvä ja me nähdään noin 14 radasta, mitä yksi satelliitti vuorokaudessa kiertää 10 kappaletta. Me vastaanotetaan italialaista Cosmos CHIMED-SAR-satelliittikonstellaation dataa sekä amerikkalaisen EOS-sarjan satelliittia Aqua, Aura ja Terra sekä sitten uusinta amerikkalaista Suomi NPP-satelliitin dataa. Meillä on kaksi antennia. Tässä takana näkyy tämä pienempi antenni, 2,4-metrinen antenni, ja sitten meillä on toinen isompi antenni, 7,3-metrinen antenni, jolla sitten vastaanotetaan näitä SAR-tutkasatelliitin kuvia. Sen lisäksi meillä on iso konesali, jossa on paljon tietokonekapasiteettia satelliittidatan prosessointiin. Me tehdään täällä huippuluokan tutkimusta ja huippuluokan työtä, ja tämä tulee koko Suomen yhteiskunnan käyttöön tämä data, mitä me täällä tehdään. Me pyritään tuottamaan satelliittidatasta nopeasti tuotteita. Esimerkiksi tällä pienemmällä antennilla vastaanotetaan omi instrumentin dataa ja me laitetaan tämä data saataville otsonitilaa Pohjois-Euroopan yläpuolella noin 10 minuutissa se vastaanoton jälkeen. Vastaavalla tavalla noita SAR-tuotteita, SAR-tutkakuvia pystymme toimittamaan puolessa tunnissa asiakkaalle kun se kuvauksen jälkeen. Laivojen kapteenit ja jäänmurtajien kapteenit pystyy sitten katsomaan sen, että mistä laivojen reitti tehdään. No, että meillä täällä tapahtuu aika paljon niin kuin just tähän lumeen liittyvää. Eli me tutkitaan tämän lumipeitteen laajuutta pohjoisella pallonpuoliskolla. Me tutkitaan maan routaantumista ja permafrostia ja sen sulamista. Eli sillä on niin kuin suorat vaikutukset ilmaston tilan kehitykseen, ilmaston lämpenemiseen, ilmastonmuutokseen. Että miten nopeasti lumi sulaa, mikä on lumipeitteen laajuus pohjoisella pallonpuoliskolla. Sen lisäksi totta kai meillä on ilmakehään liittyvää asia. Meillä on sääluotauksia täällä pallonluotauksia, joilla katsotaan ilmakehän lämpötila- ja paineprofiileja ja otsoniprofiileja ilmakehässä sekä sitten on maanpintamittalaitteita, jolla tutkitaan ilmakehän tilaa, aerosoleja ja hiilidioksidipuolta. Tämän observatorioalueen nimi virallisesti on Tähtelä, mutta täällä ei paljon ole tehty varsinaisia tähtitieteellisiä havaintoja. Ja itse asiassa koko observatorioalueen ainoa tähtien katsomiseen tarkoitettu rakennus on tämä. Siellä sisällä on kaukoputki, joka osoittaa suoraan ylöspäin ja vuosina 1973-87, ellen väärin muista, tällä teleskoopilla havaittiin tähtiä, jotka ovat suoraan tästä ylöspäin. Ja näistä tiedoista pystyttiin määrittämään tarkka sijainti ja sitten katsomaan se, kuinka paljon maapallon napa pyörii, koska maapallon akseli ei osoita aivan täsmälleen koko aika samaan suuntaan, vaan se huojuu edes takaisin. Ja näistä havainnoista pystyttiin
selvittämään, kuinka paljon tätä huojumista tapahtuu. Kun ennen vanhaan Revon tuli kamera, kun se teki oikein hienosti, niin oli aika innovatiivinen laite ja se pystyi tekemään uutta tutkimusta. Niin nykyisinhän ei riitä se, että sulla on yksi revontulikamera, vaikka olkoon se vaikka kuinka hyvä, vaikka tämmöinen multispektraalinen kuvaava laite. Sulla pitää olla useita näitä verkostona ja sekään ei oikein vielä riitä. Sinun verkoston täytyy olla globaali, eli koko maapallon laajuinen. Ja silloin sä pystyt tekemään sellaista tutkimusta, joka on relevanttia. Ja minä uskon, että meillä Sodankylässä on hyvin tärkeä rooli tämmöisissä asioissa. Ihan meidän omien mittausten kautta, mutta ennen kaikkea sen vuoksi, että me pystymme palvelemaan sitten koko maailmanlaajuista tiedeyhteisöä näillä arktisilla mittauksilla, mitä me pystymme pysyttämään täällä osana globaaleja verkkoja. Tässä oli Tiedetubi tältä viikolta. Ensi viikolla palaamme ihan muihin asioihin, mutta sitä ennen vielä kerran paljon onnea 100-vuotias Sodankylän geofysiikan observatorioon.